olen Sara Kiviniitty, yrittäjä Ekokampaamo Taukosta. Eli kauneudenhoitoalalla toimii mun yritys. Mä oon mun työuraa alusta asti tiennyt, että mä haluan toimia yrittäjänä. Se on ollut mulla aina semmoinen iso haave. Ja nyt onkin sitten pari vuotta tuossa omassa yrityksessä toimin. Me ekokampaajat tehdään meidän työtä luonnonkosmetiikalla, värit tehdään kasvivereillä ja savivaalennuksella. Se on sillä tavalla aika erilaista. Ja erityisesti mun yritys painottuu tuohon rentoutumiseen ja tällaiseen mä haluaisin, että se paikka ja tila olisi asiakkaalle nimensä mukaan semmoinen taukopaikka tulla ja rentoutua. Mä toimin mun yrityksessä yksin, mutta jonkun verran mulla käy työharjoittelijoita ja tosi mielellään teenkin oppilaitosyhteistyötä. Markkina-alueena mulla on Raahe ja lähikunnat, mutta totta kai aika kaukaakin asti käy ekokampaamossa asiakkaita. No, mä perustin mun yrityksen korona-aikana, joten se oli siihen alkuun se heti aika iso haaste, mutta hyvin siitäkin selvittiin. Ja ehkä alalla ylipäätänsäkin haasteena on semmoinen uuden tiedon hankkiminen ja oppiminen koko ajan. Menestyksen salaisuuksia on monia. Isoimpana ehkä se aito into tehdä sitä työtä ja yrittää. Ja totta kai isona voimavarana on perhe, läheiset siinä ympärillä. Ja sitten totta kai mulla on ollut onni, että on ollut aidosti innostavia ja ihania yrittäjäkollegoita, jotka mua on mun koko työuraa aikana tukenut ja kannustanut eteenpäin. Isona semmoisena tulevaisuuden haaveena mulla olisi aloittaa oma ala ammattikorkeaopinnot tässä töiden ohella. Se on semmoinen seuraava iso juttu, mitä kohti ollaan menossa. Ja totta kai sitten oma yrityksen kehittäminen tässä samalla.